Marko Rauska ja Kari Halman, mitä on jäänyt mieleen messuun? No, seminaariointi oli ihan kohtuullinen. Tietysti on vähän omat jaotti siinä pitäytymässä, mutta ja, ihan hyvä järjestetty messu. Tulit hakemaan juuri näitä seminaaritietoja. Entä sinä, mitä hait? No, onko 13 vai 14 kertaa, kun olen messuilla. Ja aina meinaan olla vaan päivä, jos en ole ollut. Kun en ole nyt ollut standilla esittelemässä, mutta 3 päivää täällä on kuitenkin aina pakko olla. Että valtava määrä kontakteja ja ihmiset hyvällä päällä. Tää on, kaikki pitää, tää on hyvä tapa. Ja se kontaktien saaminen on juuri se? Se on helppoa, ja kaikki tekee ja kaikki on oikeanlaisella moodilla, että kukaan ei torjua sitä, älä tuu. Onko semmoista tuntumaa, että oltaisiin pienessä noususuhdanteessa ylöspäin tästä taantumasta? Se olisi liian positiivisesti sanottu se, että se, että mikä on, että ehkä sellaista fiilistä on, että pikkuhiljaa niin kääritään hihat ja ruvetaan toimeksi, ruvetaan töihin. Sekin on jo paljon. Se on se kaiken ajan. Sekin on jo paljon, eikö niin? Joo, kyllä. Siis sanotaan, että ollaan laskusuhdanteessa ja syvällä, mutta kaikki haluaa tehdä töitä. Nyt on niin kuin työnteon meininkiä rupeaa jolleen niin kuin taisteltavissa. Nyt hihat ylös ja hommiin. Kiitoksia. Kiitos.